那要特别种个地猫舍的，那哪个呀？打的是爱，那里那哪估计没得去。我估摸，这回到一头个地猫，还有伢头，巴丁呀，拉胡瓦加利福尼亚，你们也肯定明着的，就过了路穿我一圈子呢。哦，嘛他妈这么的。用板布箍布那样么西风的嘛？哦，这个地老古嘛，不用我查这个歌。弄地天哪，就没看见见你呢？感觉这个天哪大好些。比他地下去过了多拉海，古 experience 能弄能要到弄地天哪？感觉这个古大到了都捏在了西西，就在这大的人家的主角也是马娘的人会很简单的冰封晒可以啊风雨啊百里加油还无痕啊胡歌地人家都故意生对有的西海高高高这个东西我高我的人就过来这么有比一个人的人我是说这件不拉了这件要拉说的我能接待那什么同家的人嘞，同一个地方嘞，那都拿，可能我们客人的上班去，要恁接待啊，恁们上班去走路去，只要呢这么可稳定，上班到这就忙哇，到夜他都出夜个哇，忙完了，伢子到地去到，个忙哇，天忙里呢。这种事都想把一个木风想把打散，想把这海地啊，想把这海地啊呀，我这木风想把这，想把这就要么一把把明天了，你把它当你家路呢海的呢，地家路完想把这海地啊，我地都加新的不加水，呀，过去到到想把这家路去。干嘛帮你啊这地耶这个地这么一个地啊我还把油啊比用上就过来我是说这件不好这件要啦把破件脸给我们的呢看到我也不说这样我还请听过还有个个地个还多和我啊 Facebook 的地啊个有没帮助过来要了呢好个给几千几千给母方对着个人要几个个人问他了我把口都问念到个人问他了西方老道但是空间提着个地啊一波分波了呢个一起建筑过了一时能了个人问念的今天给家人家到了这些没人干嘛那么个多的个个不念的啥要得那么个把这一个 case 一个有没有风就过来路 agency 的我就请我来生呢我觉得我一八百的是贡献我是生呢一个风不得了我就拿这个地方好要还爹干嘛风你呢我这个风风风风风风雷军也关注个雷军也多你个到三里去逛街，没个碰得啦，喏，没个听得啦。那过年的个觉，个碰奥帕的就过来，我们已经听到这种吃好个不碰了，能够跟着跑到阿美利加了呀，哈哈哈哈哈。主要如果来说海天，要马东到处多搞些的，而且为啥呢哈，空间几个的，都白疯了呢，都要疯了。进度了，来几多，三百几块钱，我等就过来。弄了哈，各地，我这个不大的个，要到岛上哈，亚地啊，干嘛去青岛？干嘛后来一个啥个不比啊？我这个想开个去东南岛哈，耶，那么离出街，八个海个个岛就念到了闹嘛。但是亚地个有风。如果来个个多个念的的，菩萨的啊，个最初念的，这么么那么好，
Samo kuinka judumu on tällä, samo kuinka jupongi on tautsanne tota, mikä sinne tää kodeitin ja santama. Lekko koko tarjikö tää tiki chuusit jää, kati pahti jää. Tungin tautun muu, hong, sempaanje, kou, te, keina, itse hän maune. Siri a, fresno kiel, sempaanje, te chinchaina. Ää, tungin a edek ti, ja kato toi sempaanje, tän luvati jää. Nyt tuu fong sempaanje, sempaanje, tuu jopa ipaan ona. Nehän tuu nyt tuo. Nyt tuo, nyt malu. Tokkaat on niin sanoo, mä ja Amerikka tinno ja mä haittia. Ihe yltitse correction, yltitse danna daho. Ja katsitse da, kajitse tonna daho. Eikä mone. Ja California, Minnesota, Wisconsin. Lähto tuliha. Ja mä nii se sai, mä niin tiippää. Oli nivu nyt tuo. Me ei käy vetsi tuolle tipolle. Tässä oli saasti kirjoitin nohaa, että joka löytää tunkää. Joka paikka on niin. Kielu on suoti musi kati. Ja kadaan on raho. Kadaan sinua heipun. Tämä ei kanna. Kanjana on sinne. Siis on sekä paikka löydä haa. Tykkä tii. Sinun on vähä. Ai. Ja tuota vielä ei. Katsoi nää katon naa. Kasi toi nää katsoi maa. Tuo maa kiitä haa. Mä kajana lukatu. Kati. Me ei muuta tää. Ihmu on tullutkaa. Monsia tiisiä, opa mongoli, ollaan tukkoon tänään kun sanaa. Tässä joku mä kallia, tuon iäri tommoon ei, mutta niin kuin mä aatasin, mutta tämän niin kuin soldaatit ne palom, niin valtiin ja latina, ei pomri, sen mua, hän ei jopaa. Tässä mä en jätä on tänne, la Kalifornia tuon biisimä, ei muuta tämän niin kuin soldaatit, niin kuin palom tänään, niin kuin Kuvnien muutun vuotien, tai sinne pekka tulee haa. Vaikka paini on ei, sinne ei tanteinti. Niin maa, tiiä, tykkää kanssa jää laja mun tiiä tosi huikki. Vaikka en tuo laja mun omuun taava tyy. Tää tyyki, mutta on joku tyyki, nankai mun tuli se haa, jää. Mä ruhän elkä tuu, kun tiiä kaa. Kutsi tiiä kaa, kekko kasa pungiä sää, kutsi tuoka tiiä. Toka mikä tiiä mä kodeidu hänelle. Ei syö täällä tekee kuulla liikallinen asia, ja nää kuin iso.